Moi, mä olen Joel Törrönen, osuuskunta-aktiivi, luovan alan ammattilainen ja myyjä Turusta, ja nyt Vasemmistoliiton ehdokkaana kuntavaaleissa 2025. Mä lähdin ehdolle, koska mä haluan, että Turku pitää kiinni kunnianhimoisista ilmastotavoitteistaan ja edistää kaupunkina kiertotalouteen siirtymistä. Tää ei ole ollenkaan hassu idea, sillä kunnat vastaa muun muassa jätehuollosta, kaavoituksesta ja maankäytöstä ja semmoisesta isosta asiasta, joka on koulutus. Mä haluankin, että Turku tukee kiertotaloutta turvaamalla toimivan koulutuksen, kiihdyttämällä kiertotalousinvestointien syntymistä ja verkostojen syntymistä myös, sillä kunnathan aika kivasti yhdistää eri toimijoita, kuten asukkaita, yrityksiä, kolmannen sektorin toimijoita ja vaikkapa just niitä kouluja. Lisäksi mä haluan, että itse kierrättämistä helpotetaan, vaikkapa omakotitaloalueilla. Kiertotalous- ja ympäristöasiat on toki otettava huomioon myös rakentamisessa, ja ne voidaan sisällyttää vahvasti kaupungin strategiaan. Myös kulttuurin tukeminen on erittäin tärkeää. Viime valtuustokaudella Turku on muun muassa Vasemmistoliiton avulla tehnyt ennennäkemättömiä kulttuuriinvestointeja. Uusi musiikkitalo on rakenteilla, me ollaan saatu Turkuun esimerkiksi Taiteen talo, ja vapaan kentän taiteilijoiden apurahojakin on saatu nostettua. Kulttuuri pitäisikin nähdä investointina, ei menoeränä. Onhan sillä niin suuria vaikutuksia hyvinvointiin ja terveyteen. Jokaisella on oikeus nauttia lähiluonnosta. Siksi täydennysrakentamisen onkin oltava tarpeeksi väljää. Vaatimattomaltakin vaikuttava kasvillisuus on erittäin tärkeää, kun me yritetään kaupunkina selvitä ilmastonmuutoksesta. Kulttuuria, ympäristöä ja tasa-arvoa hellivän Turun puolesta. Joel Törrönen,